Mitä UFOa on Vespan juontama, Leveli-kanavalla ilmestyvä, viihteellinen faktaohjelma avaruuskulttuurista sekä UFO-ilmiöistä. Varoitus. Videon aiheet saattavat haastaa vallitsevaa maailmankuvaasi. Jos koet epämiellyttäväksi vallitsevaa maailmankuvasi muutoksen, suosittelen ottamaan muutaman hengeksön syvään happea ja jatkamaan katsomista. Tai vaihtoehtoisesti voit laittaa TV1 uutiset päälle ja jatkaa voileipäkeksien syömistä. Videon aiheet ovat yli 15 vuotta tätä kenttää tutkineen ihmisen tutkimusten tulosta sekä tarkkaan valittuja, klassisia sekä tuntemattomampia keissejä. Videolla pyritään aina totuuteen, mutta oma tutkimustyö sekä omin aivojen käyttäminen on suotavaa. Kannattaa muistaa, että kautta koko historian näitä asioita on peitelty, aina kirjaroviosta nykyään Facebook- ja mediasensuuriin. Sinulla on nyt harvinaislaatuinen tilaisuus saada asioista tarkempi sekä laajempi kuva Leveli-kanavalla. Tarkempi kuva kuin valtamediassa, jota ohjaa agenda sekä raha. Videoilla tuodaan esille vaikeitakin asioita, jokainen muodostakaan lopulta oman mielipiteensä. Asioiden monesta näkökulmasta katsominen sekä keskustelu on suotavaa. Mitä UFOa? Ai, taisi olla väärä suunta. Tervetuloa kaikki Levelin katsojat taas tänne uuden Mitä UFO-jakson pariin. Nyt on tämän kauden viimeinen jakso, eli 8. jakso, mutta ei hätää, sillä heti tämän kauden jälkeen starttaa uusi. Eli nämä tulee nykyään 2 viikon välein nämä jaksot, niin seuraava tulee sitten 2 viikon päästä keskiviikkona taas. Niin tämä on tosiaan sen takia nykyään 2 viikon välein, että mä pystyn paremmin sitten panostamaan tähän kontenttiin ja laatuun myös. Taas todella hieno jakso tiedossa, nimittäin meillä on nyt tämmöinen spesiaalijakso, tämä on tämän kauden viimeinen jakso, niin meillä on vähän spesiaalikontentti. Mä oon koostanut tämmöisen hienon UFO-kokoelman, jos olette seurannut mun Token-tupea, mä oon joskus sinne tehnyt aikoja sitten, aikoinaan tein semmoisen koosteen ja on jossain muussakin videossa ollut. Mutta tämä on nyt päivitetty kooste, siinä on osa niitä videoita, mitä mä oon vuosien aikana kerännyt yhteen. Ja sen lisäksi siinä on lisää matskua. Eli katsii kattoo, ja nyt siinä on eeppinen musiikkiraita, vaikka itse sanonkin, niin voitte vaan rentautua siihen musiikkiin ja katsella samalla sitä videoa. Ja ehkä tarkkasilmäisimmät huomasi tässä vaiheessa, että täällä on vähän erilainen setuppi nyt täällä, koska mä oon siirtänyt nämä laitteistot vähän lähemmäs, koska tää on kivempi täällä, ehkä se vähän auttaa noihin ääniin, mitä tulee tuolta myös sitten ulkoa. Kauheat säädöt, kun on hyvät mikit ja se on niin tarkka ottaa sitä ääntä, että pitää filteroida samaan aikaan sitten näin, että melkein voisi vetää näitten mikille. Tässä oli muuten joskus semmoinen liitettävä, on se vieläkin tuolla, mutta se ei ota sitten niin herkästi ääntä, niin sillä kyllä ei tarvitsisi kauheasti säätää, mutta sitten se laatu ei välttämättä taas. Siinä on vähän tämmöistä kikkailua. Ai että hyvä teetä, vaikka itse sanoinkin. Ja sitten sen lisäksi, no kiitos. Joo, kiitos Zork. Zork tykkää todella paljon tuosta mustikka teestä, missä on siis toi, siinä on mustaa teetä ja sitten mustaa herukan lehtiä, niin se tykkää siitä todella paljon. Ahaa, okei, okay. Aika mielenkiintoiset teet kyllä tuolla Lutossakin näköjään. Mutta hei, sen lisäksi, että meillä on näitä UFO-juttuja, niin meillä on sitten myös tämän Airil Humanoidin haastattelu, joka ilmeisesti on Zorgi-serkku. Niin no sukulainen kuitenkin. Niin tämä Airil Humanoidin haastattelu, sehän oli tässä joitain jaksoja sitten. Se oli nimittäin jaksossa 6, jos en väärin muista, no voitte mennä tsekkaamaan sen. Siinä oli se eka osa ja nyt tulee sitten tosiaan tämä toinen osa tässä näin. Eli mielenkiintoista settiä. Ei mitään, startataan tämä jakso.
Is it right there? Yeah, look at it, look. Thank you.
Tänään tosiaan avaruuskulttuurissa on mielenkiintoinen keissi käydä tätä aihehumanoiden haastattelua läpi. Nimittäin jaksossa 6 me käytiin toi osa 1. Ja tämä kertoo siis tämmöisestä humanoidista, mikä on löydetty Roswellin tippuneesta aluksesta, joka sitten armeija otti haltuun. Ja sitten siihen koitettiin saada kontaktia ja yhteyttä. Ja sitten tämmöinen ilmavoimien sairaanhoitaja Matilda sai sitten hänen telepaattisen yhteyden ja he kävi keskustelua telepaattisesti ja Matilda kertoi sitten, mitä viestejä hän saa. Ja sitten siellä useat henkilöt sitten automaatti kirjoitti sitä tietoa sitten ylös. Että siltä kysyttiin monia eri asioita ja osassa 1 mentiin vähän eteenpäin, että millainen Ayril on ja niin edespäin. Ja tässä perehdytään vähän lisää myös siihen, että minkä takia tämä Ayril tuli tänne meidän maapallolle ja mikä sen tehtävä oli. Ja se kertoo vähän lisää näistä kaikista jutuista ja kertoo myös maapallon historiasta. Niin mennään suoraan tähän asiaan sitten. Tämä Ayril humanoidi kertoi vähän siitä, että miksi hän oli tullut maapallolle. Hänet oli lähetetty tutkimaan ydinpommien räjähdyksiä, joita oli testattu Uudessa Meksikossa silloin aikanaan. Ja hänen johtajansa lähetti hänet keräämään informaatio ilmakehästä. Informaatio, mitä hän kerää ilmakehästä, niin sitä voitaisiin sitten käyttää määrittelemään tämä säteilyn määrä, mitä siitä löytyy, ja sitten mahdollisuus ympäristöharmille. Eli silloin, kun ihmiset alkoi testaa näitä ydinpommeja, niin sitä ennen me ollaan aina ollut sellainen vapaa niin kuin planeetta, että tämä saa niin kuin keskenään käytännössä tehdä mitä vaan, ja on ollut sotia ja muita, ne on ollut ihan ok. Mutta nämä ydinräjähdykset sitten vaikuttaa muihin tasoihin ja muihin lajeihin, niin sit meistä on vähän enemmän kiinnostuttu, että hei, nyt pitäisi vähän niin kuin rauhoittua tämän asian kanssa. Niin sen takia tämä Ayril tuli tänne keräämään informaatiota näistä. Ja se, että minkä takia tämä alus sitten tippuu alas, niin hän kertoo siitä, että tehtävän aikana hänen aluksensa osui salama. Ja se sitten aiheutti sen ohjaamisen hallinnan menetyksen ja sitten se alus törmäsi maahan sen jälkeen. Ja hän kertoo, että siellä oli useampi näitä ohjaamassa ja hän käyttää sanaa ISBI, joka oli tuossa viime jakson, siinä 6. jakson lopussa, kun käytiin tätä osaa 1 läpi, niin ISBI tarkoittaa siis, se tulee sanoista on ja olla. Eli is ja be. Eli se kertoo olevaisesta, se kertoo niin kuin kokijasta, se kertoo sielusta, se kertoo meistä kaikista. Eli kaikki on is be, on hyönteinen, on ihminen, on mikä tahansa. Ja hänen filosofian mukaan kaikki ollaan niin ikuisia, eli tämä tietoisuus on ikuinen, ja tämä keho on vaan väliaikainen, mitä me sitten käytetään. Ja hänellä on semmoinen keho, mistä hän pystyy sitten tulemaan ja menee. Eli hän kertoo, että alusta ohjasi is be, joka käyttää nukkekehoa. Samalla tapaa kuin näyttelijä käyttää maskia ja asua. Se on kuin mekaaninen työkalu, jolla voi toimia fyysisessä maailmassa. Eli tämä nukkekeho on semmoinen, niin kuin, vähän kuin meillä on tämmöinen nukkekeho. Meillä on biologinen nukkekeho, mutta se oli enemmän tämmöinen synteettisen ja kasvin vähän tämmöinen välimaasto. Eli se on tämmöinen mekaaninen työkalu, jolla hän pystyy toimimaan tässä fyysisessä maailmassa. Hän ei itse ole täältä fyysisestä maailmasta, hän ei ole materialistinen niin kuin pohjimmiltaan. Ja, eli nämä käyttää näitä nukkekehoja silloin, kun ne työskentelee täällä avaruudessa. Ja silloin, kun he ei työskentele, he poistuu kehosta ja toimii, ajattelee, kommunikoi ja matkustaa ilman kehoa. Eli ne pystyy, ihan normaalihan asioita, ne pystyy kommunikoimaan keskenään, ne pystyy ajattelemaan, ne pystyy liikkumaan ilman tätä fyysistä kehoa. Mutta ne käyttää tätä fyysistä kehoa, jos ne haluaa tulla tähän meidän 3D-värähtelyyn, tähän materiaaliseen taajuuteen, missä me ollaan. Nämä kehot on rakennettu synteettisistä materiaaleista, eli ne sisältää hyvin tarkan sensitiivisen elektronisen hermojärjestelmän. Eli se on semmoinen hermojärjestelmä, mikä on niin kuin hyvin sensitiivinen
nukkekehot, ne kehot, mitä ne käyttää, niin niitä käyttää myös näitä tiettyjä synteettisiä grealinin näköisiä kehoja käyttää myös monet muut lajit. Mutta nämä on tämä yksi, mikä käyttää näitä, on just nämä, mitä hän kutsuu isbiiksi, tai nämä domainin kulvat. Näitä on tietysti useita näitä nukkekehoja. Sitten näihin nukkekehoihin kukin isbi virittäytyy. Eli se virittää itsensä tietylle elektroniselle taajuudelle, Aira kertoo tälleen. Ja hän kertoo, että tämä vastaa sitten taajuutta, jota kukin isbi itse lähettää. Eli ne lähettää tiettyä taajuutta ja sitten kun se mätsää sen kehonkaan, niin sitten ne pystyy käyttämään sitä. Jokainen isbi on kyvykäs luomaan unikin omanlaisensa radiotaajuuden. Eli tämä radiotaajuus sitten luokittelee hänet, että ketä hän on. Jokaisen on tavallaan semmoinen oma persona. Se on se taajuus, mikä hänellä on. Ja sillä tavalla heidät voidaan sitten luokitella, että okei, tässä on tämä ja tässä on tämä ja tässä on tämä. Ja sille taajuudelle voidaan antaa jopa nimi. Ja hän nyt kutsuu itsensä Airilliksi, mikä ehkä kuvaa sitä taajuutta parhaiten. Ja tämä on vähän niin kuin radiosignaalin taajuus. Vähän kun sä virität sun radiokanavaa tietylle taajuudelle, niin oho, nyt tulee Radio FM, oho, nyt tulee Radio Rock ja niin edespäin. Eli se on tietty taajuus, mikä määrittelee sitten sen. Ja tämä sitten toimii myös tunnistuksessa osaltaan vähän niin kuin sormenjälki. Ja minkään kahden nukkekehon taajuus ei ole koskaan täysin sama. Eli se tavalla pystytään myös sitten ne niin kuin soveltuu, ne niin kuin mätsää. Että on tavallaan se henki ja se keho, mikä mätsää. Vähän niin kuin meilläkin on. Sulla on tietty persona, sulla on tietty henki, sulla on tietty kokemisen taajuus. Ja sitten on se sun keho, niin ne mätsää. Sen takia sä oot siinä kehossa, tiedätkö, siinä ympäristössä. Ja ne tavallaan niin kuin mätsää. Niin se on se juttu. Ja sitten jokaisen aluksen jäsenen keho myös virittäytyy tietylle yhteiselle taajuudelle. Ne on sellainen kollektiivinen tietoisuus. Ja nämä on sitten yhteydessä siihen aluksen hermostoon. Eli tässä käytetään nyt heittomerkkejä, mutta aluksella on myös tietynlainen hermosto, tietynlainen tietoisuus. Ja ne on niin kuin kollektiivinen tietoisuus, mitkä on yhteydessä siihen alukseen. Ja tämä alus rakennetaan samalla tapaa kuin nämä nukkekehot. Se säädetään aluksen henkilöstön taajuudelle. Tätä alusta voidaan ohjata ajatuksilla tai energialla, joita nämä ispiit sitten lähettää. Eli se on ajatuksella ohjattava alus. Siinä ei tarvita mitään nappuloja ja muita. Ja sen ohjaaminen on Airille mukaan yksinkertaista. Aluksessa ei ole mitään monimutkaisia ohjauslaitteistoja tai nappuloita. Alus on suora henkilöstön jatke. Ja kuten viime osassa kerrottiin, ja Air kertoo tässäkin jatkaa sitä, että hän on osa domainia, joka hallitsee useita galakseja. Hän nyt kertoo laajemmin tästä domainista. Eli tämä domain hallitsee useita galakseja, tähtiä, planeettoja, kuita ja asteroideja. Eli heillä on tietty reviiri, mihin he on levittäytynyt. Ja hän kertoo, että se on arviolta noin 1/4 tunnetusta fyysisestä universumista. Eli se on aika iso niin kuin, meidän aurinkokunta on niin kuin, ihan todella pieni siitä, mitä ne niin kuin kokee. Hänen organisaation tehtävä on varmistaa, kontrolloida ja laajentaa heidän eli tämän domainin reviiriä tässä niin kuin universumissa ja ehkä muissa tosioissa, en tiedä. Ja kerätä resursseja. Sitten Airi jatkoi vähän sitä kertomista, mitä hän niin kuin tarkoittaa tällä. Eli hän kertoo, että heidän tehtävänsä oli aika samanlainen kuin Euroopan löytäjien ja tutkijoiden. Eli nämä aikoinaan ihmiset, mitkä löysiä merkitsi Euroopan alueen ja ne merkkasivat sen sitten uuden maailman jumalan ja paavin ja kuninkaiden alaisuuteen. Ja tämä tehtiin muun muassa Espanjassa, Portugalissa ja myöhemmin Hollannissa, Englannissa sekä Ranskassa, JNE. Airilin mukaan Eurooppa hyöty siitä, että alue otettiin haltuun sen alkuperäisiltä asukkailta. Vaikkakin alkuperäisiltä asukkailta ei koskaan kysytty, eikä heidän lupaa pyydetty, niin samalla tavalla vähän tämä domain sitten toimii. Tarkoitus oli lisätä vaurautta ja sitä aluetta, reviiriä, joka sitten edistää heidän niin kuin tarkoitusperiään ja hyötyjään. Ja hän oli tosiaan tässä vaiheessa lukenut useita kirjoita, haastattelut kesti useita päiviä. Hän luki aina sitten öisin ja hänellä on annettu erilaista informaatiota, erilaisia kirjoja kerätty siinä, että hän pystyy niin kuin tutkimaan asioita. Niin hän sitten Aar kertoo, mitä hänen lukemassaan historian kirjassa Espanjan kuningas se katuväkivaltaista kohtelua, jota sen sotilaat oli tehnyt alkuperäisille asukkaille.
tämä Espanjan kuningas sitten pelkäsi rangaistusta jumalilta, jota hän palvoi. Eli se pelkästään saa jonkunlaisen jumalten rangaistuksen. Ja kuten on kerrottu muun muassa useissa Raamatun testamenteissa. Ja tämä Espanjan kuningas sitten pyysi paavia valmistelemaan ilmoituksen, joka kantoi hänen nimeään. Ja se oli vaatimus, de requirement. Ja tämä oli tarkoitus lukea jokaiselle vastaan tulevalle tai uudelle löydetylle alkuperäiskansalaiselle. Tämä oli tietynlainen ilmoitus ja kuningas toivoi, että tämä ilmoitus olisi semmoinen, mikä esitettäisiin ja ei ole väliä hyväksyykö natiivit sen vai ei, vaan että lopulta se poistaisi kaikki kuninkaan vastuut ja nämä asiat, mitä oli tullut sitä, niiden ihmisten teurastamisesta. Eli käytännössä tämä kuningas käytti vaan tätä ilmoitusta niin kuin oikeutukselle viedä nämä maat ja ottaa omistus haltuun sotilaiden ja paavin ja muiden pappien avulla. Ilmeisesti paavilla itsellä ei ollut minkälaista katumusta sitten tästä asiasta kuitenkaan. Aar kertoo sitten, että hänen mielestä tämä kyseinen toiminta oli raukkamaista ja ei ihme, että sitten vaikka Espanja otti haltuun näitä alueita, niin se alue sitten pientyi kuitenkin huomattavasti. Vain muutama vuosi sen jälkeen niin kuningas oli jo kuollut ja sitten hänen empiirinsä oli tuhottu muiden maiden toimesta. Airin mukaan tämmöistä toimintaa ei tapahdu domainissa. Heidän johtajansa olettavat kautta ottavat kaiken vastuun toimistaan. Eivätkä he vähennä itseään tällaisella tavalla. Eivätkä he pelkää mitään jumalia, eikä heillä ole mitään katumusta heidän toimistaan. Eli nämä domainin tyypit, ne ei tunne minkälaista katumusta, vaan ne tekee asiat niin kuin ne on suunnitellut ja ne tietää, että se niin kuin, ne vaan menee sillä linjaa, mitä ne on ajatellut. Tämä idea sitten, minkä Airi kertoi, niin tämä lisää sen ilmavoimien hoitajan, tämän Matildan näkemystä siitä, että mahdollisesti tämä Airi oli ateisti. Airi jatkaa, että Domani olisi toiminut eri tavalla. Se ei olisi kertonut aikomuksiaan kuin vasta siinä vaiheessa, kun se olisi sopinut heidän omiin intresseihinsä. Eli näistä aikomuksista ei olisi kerrottu kuin vasta siinä vaiheessa, kun ne sopii heidän intressiin. Domani ei ollut tehnyt olemassaoloaan tiedettäväksi, koska strategisesti se ei ollut tarpeellista. Itse asiassa nykyaikana sen olemassaolo on aggressiivisesti piiloteltu. Eli silloin kun tämä kirjoitettiin, niin itse asiassa se on vaan pitänyt itsensä enemmän piilossa ja se ei sovi heidän intresseihin, että heistä tiedettäisiin. Ja Airi jatkoi sitten telepaattista keskusteluaan, joka kirjattiin ylös, niin jatkoi tätä keskustelua Matilan kanssa. Ja hän kertoi lisää muinaisesta historiasta. Ja tässä vaiheessa mukana oli 6-7 puhtaaksi kirjoittajaa kautta automaattikirjoittajaa, jotka oli määrätty seuraamaan keskustelua ja varmentamaan muutamia seikkoja armeijan johdon toimesta. Mutta tämä humanoidi ei suostunut yhteistyöhön. Eli 1. Hän kieltäytyi vastaamasta kysymyksiin, jotka koki olevan armeijan esittämiä. 2. Airi jatkoi kertomalla, miten tämä ase oli hänen oma tahtonsa ja valintansa. 3. Joka aamu haastattelun alussa Airi toimitti listan asioista, joista hän halusi lisää informaatiota. Joka päivä sitten tämä lista näytettiin armeijan johdolle ja seuraavana päivänä Airi sai ison pinon kirjoja, lehtiä, artikkeleita ja niin edespäin. Hän opiskeli tätä tietoa siihen aikaan, kun Matilda itse nukkui, eli se ei tarvinnut unta, se toimi niin kuin 24-7. Jutteli Matildan kanssa päivisin ja opiskeli öisin. Tämä ketju sitten toistui joka päivä. Seuraavaksi Matilda sai oppitunteja Airilta liittyen maapallon historiaan ja lähellä olevan avaruuteen domainin näkökulmasta. Tässä tulee asioita, mitä Airi sitten kertoi. Ennen kuin ymmärrät historiaa, sinun pitää ensin ymmärtää aikaa. Aika on yksinkertaisesti objektien liikkeiden mittaamista avaruudessa kautta tilassa. Avaruus ei ole lineaarinen. Avaruus määritellään näkökulman kautta, kun sitä tarkastellaan. Matka, joka on ispiin ja objektin välillä, sitä kutsutaan avaruudeksi kautta tilaksi. Objektit tai energiamassat avaruudessa eivät välttämättä liiku lineaarisesti. Tässä universumissa objekteilla on tapa liikkua randomisti tai kurvikkaassa tai sylenterimuotoisessa kuviossa tai niin kuin on määritelty tiettyjen sääntöjen sisällä. Eli tässä puhutaan, niin kuin, miten niin kuin maapallo kiertää
niin kuin aurinkoja, mitä aurinko kiertää itsensä ympäri ja niin edespäin. Eli se on pyörivää liikettä ja sylinterimäistä liikettä, kurvikasta liikettä. Historia ei ole ainoastaan lineaarinen tapahtuman mittaus, niin kuin monet maapallon historioitsijat antavat olettaa. Koska historia ei ole lanka, joka voidaan venyttää ja mitata käyttäjän mittaustyökalua. Historia on subjektiivinen observaatio objektien liikkeestä avaruudessa, jotka on havaittu selviytyjän näkökulmasta, ei niinkään niiden, jotka eivät selvinneet. Tapahtumia tapahtuu interaktiivisesti ja samanaikaisesti niin kuin biologinen keho, jonka sydän pumppaa verta, kun samanaikaisesti keuhkot tuottavat happea solulle, jotka lisääntyvät käyttäen energiaa auringosta ja kasvien kemikaaleista, kun samaan aikaan maksa suorattaa myrkkyjä pois verestä ja eliminoi ne vatsalaukun ja peräsuolen kautta. Eli samalla tavalla kuin meidän keho vaan toimii semmoisessa niin kuin symbioosissa, että kaikki tapahtuu samaan aikaan ja se tuottaa meidän kehon sitten. Niin samalla tavalla historia tapahtuu, kaikki tapahtumat maapallolla tapahtuu. Kaikki nämä toiminnot ovat samanaikaisia. Vaikka aika juoksee perättäisesti, asiat eivät tapahdu itsenäisesti lineaarisessa juoksussa. Jotta voi katsella ja ymmärtää historiaa tai todellisuutta menneisyydestä, pitää katsoa kaikkia tapahtumia yhdessä interaktiivisena kokonaisuutena. Aika voidaan havaita myös vibraationa, joka on yhdenmukainen koko fyysisessä universumissa. Aari selitti, miten ISPI on ollut olemassa ennen universumin syntyä. Syy, miksi heitä kautta meitä kutsutaan kuolevattomaksi, on se, koska henki ei ole koskaan syntynyt, eikä koskaan kuole. Mutta on olemassa persoonallisesti tuotettuja näkemyksiä. Eli tämä henki ei ole koskaan syntynyt, meidän henki, kaikkien henki, henki ei ole koskaan syntynyt eikä koskaan kuole, mutta on olemassa persoonallisesti tuotettuna näkemyksenä. Eli se on persoonallisesti tuotettava näkemys on, tulee olemaan yhtälöstä, eli ISPI-yhtälöstä. Hän selitti, että jokainen henki ei ole samanlainen. Jokainen on täysin uniikki identiteetti voimassa ja tietoisuuden kyvyssään. Eli jokainen on omassa voimassa tietoisuuden kyvyssään oma identiteettinsä sitten uniikki. Jokainen henki on uniikki. Maassa olevien ISPien ja Airlin ero on se, että Air voi mennä pois nukkekehostaan ja tulla nukkekehonsa miten vain haluaa. Hän voi tarkkailla syvyyttä materian kautta. Airli ja muu domainin porukka kommunikoivat telepaattisesti. ISPI ei ole fyysinen entiteetti universumissa, täten sillä ei ole lokaatiota eli paikkaa avaruudessa ja ajassa. ISPI on kirjaimellisesti materiaton. He voivat venyttää kautta kattaa laajan alueen avaruudessa silmänräpäyksessä. Eli ne voi niin kuin olla tämä galaksi, näin, jos ne haluaa. Ne voi täyttää sen alueen tietyllä tavalla, koska ne ei ole materiaalista materiaa, vaan ne on niin kuin, se on materia ulkopuolella. Samaan aikaan myös nämä pystyy kokemaan enemmän tuntemuksia kuin biologinen keho. Ja nämä pystyy kokemaan enemmän näitä tuntemuksia ilman fyysisiä sensorimekanismeja. Eli näin tarvitsee silmiä, korvia siihen, että nämä tuntisivat asioita. Ja ISPI voi sulkea kivun pois heidän näkemyksestään kautta kokemuksestaan. Tämä Airl muistaa heidän identiteettinsä pystyneen puhumaan kauan sitten muinaisessa ajassa, triljoonia vuosia sitten. Eli hän on joskus ollut myös tämmöinen identiteetti tämmöisessä kehossa, joka on käyttänyt ääntä, äänen vibraatio kommunikointiin. Ja Air kertoo, että nämä olemassa olevat tähdet kautta auringot, meidän tähtiä kutsutaan auringoksi ja muut on sitten tavallaan tähtiä, ne on niin kuin samoja, ne on kuitenkin palavaa massaa. Niin hän kertoo, että tämä kokoelma on palannut viimeiset 200 triljoonaa vuotta. Fyysinen universumi on lähellä ikuista, mutta ainakin kvadriljoona vuotta sen aikaisesta alusta. Aika on vaikea mitata, sillä se on riippuvainen ISPIin subjektiivisesta muistista ja ei ole olemassa kaiken kattavaa kokoelmaa tapahtumista, joka kattaisi kaikki tapahtumat fyysisessä universumissa sen synnystä lähtien. Oma huomautus tähän, että on kerrottu tämmöistä akasista kirjastoista, jossa olisi väitetysti kaikki tämmöinen tieto, se olisi kirjautunut niihin. Mutta Airlin mukaan semmoista ei ole olemassa, tai hän ei ole sitten tietoinen. Maapallo itsessään on useita mittaussysteemejä, jotka määrittyvät useiden kulttuurien mukaan, jotka käyttävät liikkeiden syklejä ja paikkojen sijainteja, points of origin.
määrittelekseen iän ja ajan kulumisen. Eli me mitataan, miten maapallo kertaa itsensä ympäri, mitä se kertaa aurinkoa ympäri ja miten kuu liittyy siihen edespäin. Niin me ollaan sen perusteella niin kuin luotu meidän kalenteri ajan mittaaminen. Mutta fyysinen universumi itse muodostuu useiden muiden yksittäisten universumien yhteydestä. Eli meillä on fyysinen universumi, meillä on olemassa myös muita universumia. Jokaisen näistä on Airelin mukaan luonut ISBI tai ryhmä ISBIitä. Eli henki tai henkiä on luonut, tai jumali, miksi me halutaan näitä kutsua, on luonut universumin ja näitä universumeja. Joskus ne on tehty yhteydessä, joskus yksi henki tai yksi luoja on tehnyt. Näiden illuusia universumien yhteen törmäys materialisoitui. Eli aluksi oli luotu semmoisia niin kuin illuusia niin kuin ajatuksen muodossa olevia universumeja. Mutta sitten nämä törmäsi ja nämä alkoi materialisoitumaan. Ja nämä solidifoituu yhtenäiseksi universumiksi. Eli tämä meidän fyysinen universumi on useamman illuusio-universumin yhteen törmäyksen aikaansaama Airelin mukaan. Ja koska meillä on hyväksytty, että energia ja sen muodot voidaan luoda, mutta ne eivät voi tuhoutua. Tämä luova prosessi on jatkunut muodostamaan aina laajenevan universumin melkein loputtomilla fyysisillä mittasuhteilla. Eli hän kertoo siitä, että me voidaan luoda energiaa ja materiaa, mutta se ei koskaan voi tuhoutua, koska se käytännössä vaan muuttaa muotoa. Niin köhokaa ei koskaan kuole, vaan se lopulta maatuu, muuttuu mullaksi ja sitten siitä kasvaa puu ja madot syö ja niin edespäin. Se aina muuttaa muotoa, mutta energia ei koskaan katoa. Niin hän sanoi, että tämä konsepti on sitten luonut meidän universumista melkein loputtoman ja se niin kuin fyysisillä mittasuhteilla on melkein loputon ja se laajenee koko ajan. Okei, tässä oli aika kattavasti taas informaatio tästä Airelin humanoidin haastattelusta, ja mä tuun sitten kertoa tästä myös lisää. Tämä oli nyt kakkososa, tästä tulee ainakin kolmannen nelonen lisää, ja ei mitään, nähdään tuleville jaksoille, toivottavasti tykkäsitte tuosta UFO-kollasista, mikä mä olin tuottanut myös, ja pistäkää peukkoja, jos tykkäsitte, saa jakaa näitä eteenpäin, koska on aina mielenkiintoista, että saadaan uusia katsoja näille, ja video alla on myös linkki Suomen Galaktisen liittoon, jos haluatte siellä käydä tsekkaamassa. Ja mä voisin heittää sinne jonkun alennuskoodin myös, jos haluatte liittyä jäseneksi ja tukea tämmöistä toimintaa, missä niin kuin tutkitaan nimenomaan avaruuskulttuuria, jaetaan sitten tietoa eteenpäin ja kerätään ihmisten kokemuksia, jaetaan sitten tietoa eteenpäin ja tälleen. Se on meidän tarkoitus, on tiedottaa näistä asioista. Ja mukavaa, että olette mukana tätä konseptia ja tätä mitä UFOa, lähetystä ja leveliä ja niin edespäin. Hieno homma. Hienoa, että meidän niin kuin, tämä kollektiivinen yhteisö alkaa hienosti kehittymään. Niin kuin, ne monet eri lonkerot tavallaan sit yhdistyy ja sitten meillä on semmoinen, muodostuu niin kuin se meidän Milky Way galaksi. Siinä on monta eri niin kuin, lonkeroa, mutta sitten kaikki on sitä yhtä kuitenkin. Hieno homma. Me itse jää tänne juomaan teetä ja niin edespäin. Ja mennään loppujuontoon. No niin, tämä oli tämmöinen video. Saa tykätä, jakaa ja niin edespäin. Kiitos, että olitte mukana. Todella hieno homma. Ja tämmönen kausi oli, mitä mieltä olitte tästä ekasta kaudesta. Seuraavaksi starttaa sitten pari viikon päästä uusi kausi ja siihen koitetaan keksiä jotain vähän uutta sitten, ehkä haastatteluja ja muita, jos kiinnostaa, niin pistäkää, tai muutenkin vinkkejä, linkkejä ja omia kokemuksia saa jakaa tonne ja tälleen. Mutta ensi kauteen tosiaan tarkoitus ottaa sitten mukaan jotain UFO-vieraiden haastatteluja tai muita, niin katsotaan siitä sitten. Ja siihen liittyen saa ehdottaa myös. Ei mitään, nähdään tulevilla videoilla. Se on moro. Mitä UFOa? Ai, taisi olla väärä suunta. Tässä on tää eka jakso, tai siis... Tämä 8. jakso tulee olemaan aivan mahtava. Tämä on tehnyt tarkoituksella. Tämä 8. jakso on aika todella mukava taas. Nimittäin mä oon teille tehnyt vähän spesiaalisemmalla. Meillä on tosiaan hieno jakso taas. Nimittäin tämä 8. jakso, tämän ekan kauden viimeinen jakso. No niin, tämä oli tämmöinen video. Mukava, että tulitte taas mukana. Tähän päättyy eka kausi ja seuraavaan kauteen otetaan vähän uutta settiä, eli sinne voi tulla niinku...